piti lähteä hakemaan vähän eväästä ja tämän jälkeen voisi lähteä vaikka tallille, että saataisiin jotain tehtyä tänne. Onkohan hallilla joku, kun on valo päällä? Mennäpäs kahta. Eli parasta mitä hallilla voi tehdä on syö roskaruokaa ja katsoa TV:tä. No, katsotaan nyt jotain saisi aikaiseksi oikein. Eli tää on se juttu hallilla. Nyt kun on syöty, niin pitäisi saada tehdäkin jotain. No, ei auta muuta kuin vaihtaa vaatteet tällä sitten paja. Tuli tänne Asfalt-eskortin kimppu taas niin. No niin, tänään on homman nimi semmonen että otetaan tuo Volvon moottori tuolta kädin perältä pois ja sitten ruvetaan purkaan tuosta oranssista noita alakertaa pois. Ja sitten katsotaan paljon keritään tänään tekemään. Läpi ja katsoa, että kaikki on kunnossa ja sitten voi saada katsoa vähän pakosarjajuttuja ja suuttimia ja sitten miten tuo pakosarja, jos joutuu itse tekemään sen vai sitten ostetaan tuo pakosarja ja sitten tuo vähän miten ahtoletkut ja sitten öljylauhoittimille nuo putket vetää sinne, että aika haasta tulee olemaan. Eiköhän se siitä. Tämä ottaa nyt sitten niinku vuoroa. Ainakaan nuo Fordin moottorin pois tuolta keulasta. Thank you.
siinä sitten sen moottorin tarina. No niin, konehuone olisi tyhjä. Kohan täällä vielä paikkoja, mitä pitäisi niinkö fiksata. Nämä maalata ja sitten ajattelin tuon leikata pois ja hitsata se kunnolla ja sitten täällä vähän ruostetta ja sitten tuolta vähän se ja ne fiksata ja tosiaan tuo palkis on kaikki puslaton. Palkis on ihan puslaton loppuun ja sitten tuo on niin paljon kemppailtu ja muuta tää palkki, kun rupeaa oikein kahtoon, niin varmasti 70-luvulta on ollut niin rallikäytössä mukana, niin ja sitten kaikki nämä on ihan pehmeitä kumia, että hyväkö pysyy ohjaus mukana, niin kaikki vaihtaa uuteen, niin eiköhän sitten hyvää tuu. Ja sitten ajattelin, että jos tuo tunnelia vähän siistisi, että se on kyllä hyvän kokoinen, mutta se on vähän siistisi ja sitten tosiaan täältä vähän siistis tätä autoa. Sitten tässä värin päälle saisi olla sitten. Vielä vaan pitäisi keksiä, että mitä sinne asentaa, että puuttuu jotain. Ja pitäisiköhän tuota ruveta sovittaa tonne konehuoneeseen. Sitä ei laiteta sinne, jos tuo paloseinää joutuu siirtämään, mutta jos se mahtuu nätisti ilman siirtoa, niin sitten. Kyllä tarkenee. No niin, saatihan me jotain aikaiseksi tossa, että kone pois reiästä ja sitten saatiin suunniteltua että mikä kone tulisi tonne asfalttieskorttiin, eli tohon siniseen, missä on kylkipullistukset. Ja sitten tuo perjantaina nyt selviää sitten vähän sen asioita, että mitä me saadaan, että tuli tehtyä hankintoja ja sitten voi, että suunnitelmia vähän muuttuu tässä, tämä riippuu missä kunnossa nämä osat on ja minkälaista palikkaa tulee, mutta sitten lisää seuraavassa jaksossa. Ei mitään, ottakaa kanava seurantaa ja sitten käykää Facebook-sivulla ensi jaksoon. Moi!